No niin, se on taas Juhots ja Sammuks täällä pelailemassa. Täällä Minecraft Let's Playn parissa. Elikkä tänään meillä olisi aiheena ilmeisesti lähteä sinne caveen, minkä TNT Crazy löysi tuossa viime videossa. Ja sitten varmaan rakentaa talo valmiiksi, eiks niin? Joo. Tää talo nyt on vielä ainakin melko reiittynyt, että noin. Joo, no eiköhän me lähetä sinne kaivokseen sitten suoraan. Ja me jätän tänne vaan vähän kiveä sulamaan. Joo, Et mä saadaan laitan vähän stonebrickkejä. itse asiassa ääniä pois. Noin. Elikkä onko se tästä meidän vanhasta kaivoksesta? Tästä meidän pienestä kaivoksesta? Tästä rullaportauskaivoksesta? Ei vaan mennä sinne mettään, missä oli se yksi. No et sit viittinyt heti sanoa. Sori. Mä menin tänne ylös jo. Se mihin sä tipuit silloin. Se. Ok. Pitäis väsätä sinne jotkut steirit, niin ei tarvitse kovaa spämmätä hyppyä. Niin. Ei sitäkään tarvitse, jos on steirit. Niin. Onko se tää luola? On tänne. Mulla ei oo tortseja yhtään mukana. Ui saa! No, Varovaisuus. on 5/5. Joo. No, tää oli. Olipa iso keivi joo. Älä. No, ehkä me tehdään se talo sittenkin valmiiksi. Sillä ei ensin antettu bovi. Joo, Mielenkiintoista. mutta me en saanut sitä. No ei täällä oo koali. Kyllä se on melko harvinainen se chance, että tulee. Oma siitä silloin mainaali. Huo. Joo. Isot keivit. Joo. Minä tutkin tuota aavikkoa sit jos löydettäis tyyli villageja. Ei viitti nyt Joo, yöllä ei. lähteä, kun siellä on niin paljon kaikkia kakkamonstereita. Jos me vaan juostaan, niin No niin, mut sit, koska juokseminen on aina paras taktiikka. niin, mut sit kuluu vaan ruokaa ihan sairasta. No se on periaatteessa ihan sama se, mut mä en halua kuolla. Apua! Apua, zombi jahtaa. Mä päästän sen sisään. Tervetuloa. Skeletoni ei oo tervetullut, joten se pitää tappaa. Lisää zombeja pitää tulla sisään. Joo, mä randomilla mä teen sakset, teen kummallekin. Tee mieluummin rautaa hakku Mä mulle. tein jo sakset, kato voin tehdä sängyt. Joo. GG. Koska sänky on nyt ihan hyvä, koska aina... Tyhmä lammas, hyppäs alas. Tää lammas on vielä Ei. järkeä pitää. Mä en muista miten tehtiin stonebrickkejä. 4 normistonea, niinku 2x2. Ai niin joo, vitsi mä muistan nyt ei oo vasta. Mä oon kyllä niin hyvä muistinen. Joo. Okei, mulla on... GG kuolikko. Räjähtikö se talo? Oli kyllä lähellä. Sakset ei kyllä oikein hirveen hyvin teho mihinkään creepereihin. Joo, ei varmaan. Joo, Huomasit sen onneksi. joo. Miksi mä menen? Sitten myöhemmät päivät ja hirveä taistelu, mä tavan sakset esiin. Hyvä taktiikka. Täällä on keivi. Uus. Onko siellä isokin? Ja täällä otan ruusupuskia. Ei enempää tätäpäs seliä. Järki nää creeperit nyt pommittaa tänne. Noin. Puska meinas tappaa, mutta tuli eessä, niin ei voinut hakata tota helpoa. GG. Joo, mulla on bovi. Oh. Eikö oikeesti? Mä sain sen jostain. Mitä? Skeletonilta varmaan. Niin. Otan nyt tuolta. Uusi skeletonilta ampuu kaverista ja se osuu. Pakoon. Tänne niin sitä ei voi Nyt paeta. tässä ei oo hyvä, mä kuulen spideria ja se hakkaa mua. Siinä ei ollut hyvä olla, mutta ei se Jos mitään. kuolet osaa kämmi.
Älä. Tässäkin on spideri. Erkki, mulla on ruokapalkki, mutta tyhjä. Nyt kun lähdetään pois. Ehkä sä tuut sittenkin himaan. Joo. Aa! Boom! Meidän talo räjähti. Et oo tosissaan. Kyllä. Mutta ei rikkonut mitään muuta kuin sitä puuta vähän se. No ja sen saa aina korjattua. Niin. Jos mä nyt vaan löytäisin meidän base. Oh, Eikö tässä on torssi? Nyt mä oikkailen Lille. Mun perässä on joku heepo. Varmaan creeperi. Tulla nyt vaan pois, että mä saan HP. no onneksi mulla on tätä puuta vielä. Joo. Korjattu asia. Siinä on meidän iso ikuinen vashi. Ei tää vielä oikein toimi. Tää hyvin toimii hiikus. kyllä, mut ei se haittaa. Tehdään siitä semmonen eppinen. Me tarvitaan kyllä... Tää feilas. Me ei tarvittais... Semmonen. No ihan sama, koska siihen sitten kun on. Tehdään nyt kunnon kaivos. Tehdään se tähän, kun ei tehäkään, kun... Joo, se keivi, minkä mä löysin, se ei johtanut yhtikäs minnekään. Mä en saanut pöllättyä ruuteen. Tää on turhaa nyt chestia. Ja sään just 6 villaa. Saadaan just toi. Täällä on lammas yksi. Okei. Täällä tapas sitä. Se on meidän ystävä. Joo, mä tuun saksiin sen. Et tule! Aa. Paska. Kuuluvaksi. Joo, ota toi. Peti. Siitä kun on yö pitää nukkua, niin... Hetkinen, mä voin tehdä taas soppaa. Stonebrickkejä ei muuten enää tarvitse, jos sain katon valmiiksi. Niitä ei tarvitse nyt vielä. Mut kun meidän talo ei ole valmis vielä, siitä tulee vielä paljon isompi. Ehkä. Hauska maini. Joo. Ei tänne. Kuppeja. Täh? Kuppeja. Ai on. Sulla. Jep, eli mä teen tätä soppaa. Haluan sitä herkullista soppaa. Aina. Aina ja ikuisesti. Jee, soppaa. Siinä onks pihvikin? En ois tarttanut. Mene nyt tutkii sitä aavikkoa. Hetkinen, mä taisin tiputtaa mun miekkani tähän. Tossa. Aurinko just on nousemassa. Täällä tää mun saksittu lammas heiluu tässä jossain puun päällä. Tosi hienoa. Älä. Tässä on suoki. Vois mennä kattoo, jos sieltä löytyis vähän niitä punaisia sieniä. Saa lisää sienisoppaa. Kuuluu laavan ääniä. Mielenkiintoista. Aavikollahan on yleensä. Slaimi. Iso slaimi. Onks meillä yhtään kiveä? Ei ku rautaa. Täällä on 2 slaimia. Onks meillä yhtään rautaa? Ei, mun ainoat raudat on mennyt tähän pikkiin ja sitten saksiin. No sitten... Meidän pitää oikeesti karsia nää puut tästä lähistöltä, kun... Tää tuntuu tyhmältä, kun ne vaan voi hakkaa meitä, kun vaikka on päivä. Tiedäksä? Oho. Mulla on 9 slimeballia. GG. Hakataan näitä pihveillä. Tai 2 paraskeino. Slimeja. Se on itse asiassa hyvä, voidaan tehdä stikipistoneita.
Niin tosi me ei oikeastaan tarvita niitä vielä juuri No ei mihinkään. vielä, mutta sitten kun tarvitsee, meillä on niitä. Tuossa on joku random. Jos sä haluat olla mainaa, niin tuu. Mä en jaksa. Joo, mulla on vielä se iron. Älä käytä sitä kiven mainimiseen. Niin, sitä löydetään diamond ja hups, on niin rikki. Niin. Sitten tulee creeperi. Jee, näyttää kivalta. Creeperin elämä. On hyvin pitkä. Spawnaa Älä räjähtää. hakeutuu ystäväkseen, mutta räjähtää. Forever alone! Pitää oikeesti kiittää Notchia, että tehnyt tämmösen epic-pelin. Joo. Nyt joku silleen, Ja sitten se vaan lähti pois ja nyt jäi bio yksin. niin, Surullinen tarina. niin. Mieti jos Minecraft lopetettais. Ei vois tehdä enää kunnolla niinku mitään videoita. Tekitkin varmaan lähtis ja kaikki nää. Kyllä mä vaan uskon, että muuten ruvettaisiin vaan jatkaa enemmän. Tai sitten en mä usko, Niin. koska nää saa aina älyttömiä rahoja tästä Niin, pelistä. Niin. siis aluksi ne teki sen jonkun vuoksi. Sitten money. Vähän niinku Jopilla. Sitten siinä partnershipissa tapahtui. Mm. Tuoks mulla vähän hakkui, jos sä et tuu mainaamaan? Tuut sä mainaa vai et sä tuu? Mä menen tutkin tätä aavikkoa. No itse asiassa mä ajattelin, että jos sä tuut mainaa, niin mä tuun tutkin, koska, you know, katsojat. No joo, kyllä. Mä tuun sen... No tuu säkin tutki. Mennään sitten yhdessä Joo. mainaamaan sitten. Mulla ei oo sit oikein... Mä menen laittaa ton sängyn nyt. Vitun! Creeperi. Räjähtikö se taas mestaa? Ei, mutta se säikäytti mut. Voisiko kerätä jotain kaktusta, jos me tarvitaan? Niin sä laitoit sun sängyn. Mulla on inventorussa. Joo. Mä laitan sen tohon ja sit sä laitat tohon vastapäätä. Joo. Mä löysin muuta 4 ironia. Okei, hyvä. Mä laitan ne palaamaan. Sit mä tein itselleni hakun. Ja lapion. Kerään tässä samalla vähän hiekkaa. Ja tässä samalta joku kaktusfarmi. Taasko se rakki hakkuu? Joo. Koirat on Älä, liihania. 5/5. No oishan mulla ollut hiiltäkin täällä. Tietenkin mulla on hiiltä, mutta mä en näe mitään. Minä olen niin sokea. That's bad. That's bad. Wuff! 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 Joo, mä sain XP:tä. Paljon sulla? Missä sä oot? 8 levua ja mä oon täällä Arvo mitä? aavikolla. Mulla 8,5. No joo. Onks sulla stringi? On. Ei. Mulla Mulla ei oo. on sen verran, että mä voin tehdä sulle bovi, jos sä haluat. Tai no mä voin antaa tän mun sulle. Mä oon niin röyhkeä, että mä haluan itse uuden. Okei. Tehdäänkö nahka-armorit? Ei. Tehdään niistä enchanttia sitten. Ei välttämättä. Säästetään kirjoihin. Koska Niin, eli enchantti. Mä kerään vähän näitä siidejäkin täällä. ei tuon näkyy kadonneet kaivokset. Mä mainaan sinne. Koska Minecraftin maailman generointi on. Hei! Pyramidi. Älä vielä Pyramidi. tutki sitä, mä haluan oikeesti löytää se. No mä menen Et nyt tuta vaan niitä tänne. kamoja vielä. Älä mene sinne alas vielä, Jouko. Okei, mä tyhjennän Et sen vaan. tyhjennä. Siis vihuista tarkoitan. Niin siis missä päin? Haavikolla vai? Se on,
Meet aavikon oikeaa reunaa. Ja vasempaa mä reunaa. mietinkin. Tossa missä on noit ihme uusia dark puuta. Tossa vieressä. On. Niin kai. Ottakaas katsojat hetki, mä etin sen ja sitten mä jatkan taas. Se on moro, nähdään kohta. No niin, mä löysin vihdoinkin se. Älä me, mä menen. Älä sä tuu, mä otan vaan nää kamat täältä. No joo. Knockback 2 enchant-kirja. Okei. GG. Ja kultaa, mitä mä en tarvitse. Ota silti. Joo, mut mä en tarvitse. No tota mä en tarvitse. Tarvitetaanko me horse armoreita? Ota vaan. Niitä on aina hyvä olla. Jos mä sitten joskus saahankin horsen. Niin. Mä otan nää TNT täältä. Joo. Mikä on turhaa? Meillä savanni. Toi on turhaa. Tämmönen uusi biome. Toi on turhaa. Snap. Täällä on tämmösiä hauskoja kaarevia puita. Mennään nyt homeen, jos tulee yö meinaa kohta. Me voi nukkua. Meillä on sängyt. Mulla ei oo. No mä voin tehdä sulle. Ei tarvitse. Mennään nyt vaan kotiin, koska meidän pitäisi mennä mainaamaan. Ja No mene sä kotiin. Mä teen tän jotain. Sokeriruoka, mikä on turhaa verrattuna sokeriruotoon. Ruotoon. Soppa on turhaa. Ei oo. No, ei mulla oo oikein paljon muutakaan. No niin, nyt tulee yö, voi perkele. Mä lähden juoksen himaa äkkiä. Okei. Multa olisi voitu tehdä ne sängyt ja olla täällä, mut... No ihan sama se mulla periaatteessa. Kaktusfarmi. En jaksa. No mulla alkaa kyllä ruoka loppumaan. No niin, GG. No mä teen jonnekin pikku minibase. Älä tee mitään hienoa, koska se kuitenkin En. lähtee. Tää mun hieno minibase on vaan crafting table uuni. Hei, oikeesti mä en taida löytää enää himaa. Good work. Saakohan me TP:tä suhun? Antaako katsojat luvan, mitä veikkaat? Ok, eli sit mä vaan juoks. Ota vaan, mene takas sitä, tai siis mene vaan sinne. Tee. Ai joo. Tee. Minä haluan ainakin taistella niitä vastaan. Minulla on TNTtä. Tommonen maamerkki. Minun zombi. Jee, mä sain expaa. Niin mäkin. Mä sain yhden puolikkaan. Tarkoitan. Noita! Täällä on noita ja silloin... Heitä se muhun. Heitä se muhun. Heitä, silloin speedi. Heitä se muhun. Ei sitten. Vitun tyhmä. No niin. Nyt se sit heitti se. Auta! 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 Missä sä Mä oon oot? täällä! Täällä! Aavikolla vai? Joo, mä oon täällä. Auta! Mulla on helat loppu. Anna se bovi. En mä nyt. Mulla loppu ruokakin. Oh snap. Pakko paistaa. Oi, oikeesti mulla on puoli helttiä. Auta. Okei, tässä on ruokaa. Niin, mut kun mulla on poisoni. Pitää katsoa, ettei tuu oikeesti ketään selkää. Koska muuten mä kuolen. Auta! Auta! Mä en halua kuolla. Ehkä me... Pysytellään suht lähellä. Okei, suojaa mua ihan hetki. Joo. Tuu.
mä voin nukkua. Kokeillaan. Jee, päivä! Nyt lähetään. Nyt oikeesti lähetään. Ota toi. Spider-Ray, ota se. Mulla on inve meinaa täynnä. Okei. Okay. Nyt pitäis löytää himaa. Tiedät sä yhtään missä se vois olla? Ei, mutta mä haluan tutkia tätä Ei, aavikkoa. ei enempää. Me ei oikeesti löydetä takas. Löydetään. Mä tiedän. Tarkalleen. Et tiedä. Tiedän. No mennään, mulla on kotiikävä. Mennään. Hai. Mennään. Karkuun. Mennään nyt, oikeesti. Ei joo. Mä seuraan Hei. sua. Aa. Niin, miten sinne mennään? Oota hetki. Jos mulla olisi Optifine, niin niitä näkisitte mun hienon viiton. Mut kun ei sähän 72 varmaan saa vielä. Vii! Mä en itse tosiaan pelaa tätä 72, kun tässä Let's Playssä ja yhdessä toisessa servussa. Apua! Meidän on pakko löytää himaan. Mulla on tossa toisella näytöllä Black Ops 2. Black Ops 2 toi video päällä. Niin mä tuun tekee niinku ilman ettei tee Crazy pelaa niin Black Ops 2 videoita kyllä. Mutta TNT on ilmeisesti, tai no, Juhot on ilmeisesti hyväksynyt sen, että mä pelaan sitä niinku yksin, kun sillä ei oma oo. Ja en usko, että kone luultavasti pyörittäisi sitä. Joten kyllä mäkin varmaan teen tässä jossakin vaiheessa sitä tämmösiä videoita, missä mä avaan. Niin, tänne kanavalle. Niin. Esimerkiksi näitä Redstone ihmejuttuja. Kaikkea erilaisia ja sitten kun tilaajia tulee, meinaa, me tiedetään, että tulee, eiks niin? Ainakin muutama tulee, niin me tehdään erikoisvideo, missä on niinku, no mä nyt puhun sun päälle, Juho, niin siinä on niinku PvPtä, et se on niinku PvP, ja sit siihen, se ei oo minä ja Juhot pelkästään, vaan siinä on myös yksi Mindbomber 01, jolle mä teen servun, koska se maksaa mulle. Ja sitten oliks ne 2 noobia tulos? Joo, luultavasti. Okei, no sitten nekin, jos ne tulee. Mutta joo, missä se meidän base nyt sitten on? Possuja. Mä haluun possua. Possuja! Ota ne. Mulla ei oo meinaa investilaa. No niin, lähdetään nyt, ei ihan mitä vaan tulis, niin jätetään vaan ja lähdetään etsiä sitä. Meinaa mä oikeesti niinku haluisin löytää takas. Onko se tänne suuntaan vai? Joo, siellä näkyy jo se metsä. Riippuu mikä sulla on render distance. En mä tiedä, varmaan normaali. Mä vaihoin suunnilleen kaiken normaaliksi nyt tätä videoa varten. Paitsi tän vielä blockpingi, sen mä laitoin offiin. Älä muuten syö kokonaan ruokapalkkeja täyteen, kun se on periaatteessa ihan turhaa.
Joo, tuli täällä. Löytyi. Jee. Ja mä tänne vielä kokkaan vähän ruokaa. Joo. Tuu sit sinne Itselleen. beissiin. Tai taloon, niin tehdään sitäkin. Tai no Mm. sä meet meinaa, eli kaivamaan, kaivamaan, niin sit me tekee taloa. Missäköhän meidän talo muuten? Täällä. Tuossa No oli hui jossain kamala. metsäsilmäksissä. Mä katsoin taakseni, niin siinä oli meidän talo. Niin kun mä katsoin missäköhän se metsä on ja sit mä katsoin taakseni. Vau, kun oli vaikea paikka. Ensimmäinen enchantattu asia. Mulla on inventory täällä. Joku random dandelion kukka nyt veksi. Mä en tarvitse. Noita vois käyttää. En tarvitse. Mä käytän 2. Nyt mä saan miekan tehtyä. Hetken, tässä kuuluu keivin ääniä. Se on semmonen pieni keivi, mä kävin kattos heillä. Okei. Teit torcheja. Tää kuulostaa jotakin, että täällä olisi joku zombie-dungeoni. Lol. En mä käy nyt tsekkaan tän. Kai mun on pakko sitten. Okei, mä löysin tän. Onko se isokin? Mä hakkaa tästä tää puut pois. Jos vitti tulla autto olisi ihan jees. BRB mä niistän. XD. Kuulet sä mua? Joo. Vitsin eeppinen toi. Kunnon tööt. Joo. Toivottavasti ei kuulostanut epämiellyttävältä. En mä sulle puhunut. Silti. Olisi ihan mahtavaa, jos se 100 tilaajaa, tai edes, niin 100 tilaajaa, se olisi niinku niin mahtavaa. Siis ensinnäkin se kannattaisi paljon meidän kanavaa, meidän toimintaa. Ja sitten ne painakaa sitä tykkäysnappiakin, niin sekin parantaa meidän toimintaa ja me tiedetään miltä te tykkäätte. Laittakaa niinku asiallisia kommentteja, mitä piditte, saa olla vähän kritiikkiä. Ja rakentava kritiikki, jos sitä on. Joo, se olisi ihan hyvä. Ettei mitään tämmösiä esimerkkiä nyt lisää. MV3, oot ihan paska. Tämmöstä ei kiitos. Semmoista mä en jaksa lukea. Siis mä mielelläni vastailen teidän kysymyksiin ja tälleen miten mun aika nyt riittää siihen, kun pitää kuitenkin nämä videot editoida. Niin siinä ei oo nyt paljon kauaa mennyt, koska en oo nyt niin paljon käyttänyt näihin aikaa. Mut siis oikeesti se tosi paljon auttaisi meitä tietää, että mitä mieltä te ootte näistä videoista ja mitä te tykkäätte ja mitä mietitte. Et se olisi niinku tosi hyvä ja sitten kun me tiedetään se, niin me tiedetään, että kannattaako meidän alkaa tekee faniposteja. Sitähän me ollaan jo Juhon kanssa ajateltu, eiks olla? Mut sitten sun pitää tulla vaan tänne näin, kun ei kahteen osoitteeseen voi oikein. Joten niitäkin ehkä alkaa tulemaan, jos katsojia löytyy. Ainakin nyt koulusta nää kaverit kattoo varmaan. Eiks niin? Tuu auttaa mua hakkaa nää puut. Ja muutenkin tämmöstä näin
vaihdetaan aihetta aika hienosti. Niin muutenkin tämmöstä näin juttua meidän channelista ja mitä me tullaan tekemään. Mutta takaisin Minecraftin pariin. Ei kun mulla on itse asiassa vielä yksi asia ennen kuin me puhutaan taas Minecraftista. BO2 tänään ehkä tulee video. Ensimmäinen peli tulee olemaan video. Ja se tulee olemaan myös nipulla, joten älkää odottako suuria, isoja, mitä nyt ikinä odotattekaan. Ja siis ei tuu ole mikään kovin hyvä muutenkaan. Elikkä en tule käyttämään mitään sarja-asetta siinä pelissä. Mä teen ehkä yhden pelin videoita tai sit mä teen paljon enemmän. Mut se vähän riippuu. Teen. Mainaa, jos haluut. Joo, mä tein tästä vähän korkeamman. Joo, mä tein tästä vähän korkeamman. Ai, voidaan laittaa rappusiin. Muutenkin nopeampi. Mä hakkaan sillä aikaa näitä puita oikeesti niinku pois, koska nää alkaa olemaan vähän tiellä tässä. Kasvatetaan sitten kunnolla niinku ite ne, mihin me halutaan. Nää on vähän huonosti. Ei, olisin voinut tehdä niillä ironeilla mieluummin puketteja kuin jotain lapioita ja kirveitä ja hakkoja, mutta ihan sama se periaatteessa. Eks niin? Juho se perusvastaus. Tai tai sitten Muumisia. Kuinka pitkä tästä videosta tulee? Tuli mieleen. Sitten 2 tuntia myöhemmin. Tuleekohan tässä vähän liian Ollaankohan me kuvattu kuinka kauan? Ollaankohan me kuvattu kuinka kauan? Ok. Niin siis kauankohan me ollaan kuvattu? Mitä veikkaat? Ollaankohan me menty jo yli 15 minuutin? Varmaan. No ihan sama kyllä, me voidaan aina jakaa tää 2 osaan vaikka. Niin, mut sit siinä on se aloitus vähän. Kummallinen. Niin. Kummallinen. On ihan sama. Ihan No, sama. yksi pitkä video sitten. Se voi katsoa sitten vaikka osittain. Koska mulla ei nyt ole mitään mistä mä katon, että kauan se on ollut. Monelta sä tulit? Ollaan me oltu tässä. Kauan... Niin siis, milloin sä tulit? Monelta? Oisko ollut vähän ylitaso? Meillä kello on nyt 20 vaille. Joten eks meidän kohta kannattaisi alkaa lopettelemaan? Mä löysin jotakin hienoa muuten? Onko hyvin ison rotko? Onko hyvin iso rotko? Mennään siihen ensi jaksossa jo, sopiiko? Joo. Älä tuu nyt takas. Älä enää mainaa. Hako? Joo. Koska Joo. lopetellaan kohta, kun tuntuu, että tää olisi mennyt jo aika kauan. Eli lykätään ensi jaksoon tommonen jännittävä, tommosen jännä rotkojutun, jotain seikkailu, jotain XD. Sä löit mua. Ups. Sain porkkana. Jee, se on hyvä. Mitä porkkana? Niinpä muuten. Joo, eli eiks meidän kantaa Joo, mä sitten tuun sinne lopettaa taloon tähän? kanssa. Joo. Mä tyhjänä invenekaneista. Sopiks, että nää 2 on kivi ja puut, tai kivi, puu. Oota hetki. Okei. Ei vielä lopeteta itse asiassa. Mä teen ekaksi yhden jutun. Elikkä kylttejä.
Oho. Epic hiljaisuus. Mm. Sekalaista. Joo. Noin. Joudutko sä lähtee heti, kun ollaan lopetettu? Jos me tehtäis tässä. Jos me tehtäis tässä saman tien vähän lisää. Ootas. Noin. Noin. Meinaa tätä puuta meillä on ihan reippaasti. Mä en hakannut yhtään tätä puuta. Me kattoo paljon meillä on puuta. Joo, mä katsoin. Joo, mä katsoin. Laudesta. Nyt hienoa. Ai sä oot laittanut tänne nyt hienoa. Tää sanoo, että ne kaikki saa. Ai tää sanoo, että ne kaikki saplingit ja tämmöset. Joo, kaikki mikä liittyy puuhun. Ei täällä ole enää oikeastaan mitään mikä liittyy puuhun. Joo. Tee vähän bone mealia, että laitan tuohon. Tee vähän bone mealia, että laitan tuohon Ei vielä farmia tehdä alkuun. sitä. Mä tein nyt sen. No mä tein jos ihan alun. Niin. Niin, siis tämmösen. Mä luulin, että puufarmi. Jee. Ei ota, mä voin ottaa. Hei ota, Ei. mä voin hoitata farmi. Noniin, no anna mulle puolet niistä Mistä? bowmileista. Mistä? Ei väärä. Ei väärä. Mä oon nyt Si- No mä annan nyt kaikki. Mä katon äkkiä paljon meillä on vielä. Vähän lisää. No, siinä. Tuotta. Tos. Teet sä kaikista boneista? Teet sä kaikista puunoista? Puolista. Hyvä. Joo, no. Tuu yläkertaa. Lopetetaan hienosti. Tuu. Ei. Tulee. Okei. Jos mä pääsen kerran ovesta. Jos mä pääsen kerran ovesta. Lol. No niin, tule. Missä sun peti on? Mun sänky on repussa. Laita Mun se tähän. sänky on repussa. Jos on nyt täällä piilossa. Ei Jos kun on se nyt on... täällä piilossa. Ei. Oho, Tässä. Oho. missä? Missä? Nyt toho. Ei. Kyllä se pitää olla... Se on tarkkaa. Noin. Anna mulle ne tortsit, Okei. minä mä haluan järjestellä. Okei. Okei. Noin. Onko sulla... Tai no ei mitään. Noniin, mennään nukkumaan. Joo. See you. Joo. Joo, varo. Joo, moro.